Moikka! Mä tein taas sulle lyhyen kotitreenin. Aloitetaan kyykyillä sivuheilautuksella ja sen jälkeen pumppikyykky. Sitten otetaan kahvakuula ja kyykätään sen kanssa. Ja sitten tehdään vähän hyvää huomenta liikettä kahvakuulla rinnalla. Sitten vähän yläselkää, kulmasoutua molemmille puolille. Tää on hyvä liike sun siipilihaksille. Ja sitten tehdään kyykky ja pystysoutu yhdistelmäliikkeenä. Sen jälkeen askelkyykkyä, tehdään siinäkin molemmat puolet erikseen, kummallekin kintulle kiva polte. Sitten tehdään sumokyykky ja pystypunnerrus. Lopuksi vielä hauikset ja ojentajat, saadaan sinne käsillekin vähän duunia. Sitten vatsat vuorikiipeillään ja lankutetaan lopuksi. Ja taas on tehokas kotitreeni tehty. Halaa ittees ja kehu. Sait tämänkin treenin tehtyä. Hyvä sinä. Moikka!